paskannankohan mä sitten omaan pesään, kun mä puhun negatiivisia tai semmoisia asioita, mutta mä en voi puhua mitään muuta kuin sitä, mitä mä ajattelen. Ehkä mun pitäisikin erota. Ehkä mä kertoisin pari sanaa itsestäni ekaksi. Mä oon 2 kertaa ollut naimisissa, ekan kerran Leenan kanssa, silloin tuli 2 lasta, Jolle ja Leo, tokan kerran Merikukan kanssa, silloin tuli Danne, joka on 13-vuotias. Leo on 16 ja Jolle on 27-vuotias. Mä oon tehnyt kaiken näköistä. Mä olin tosi huono koulussa, mulla oli 6,2 keskiarvo, mutta mä pääsin 3. kerralla sisään kauppakorkeeseen ja luin ekonomiksi ruotsalaisessa, muistakaa. Suomalaiseen mä en olisi ikinä päässyt. Sitten mä luin ekonomiksi ja sitten mulla on ollut kaiken näköisiä firmoja. Matonpesuliikkeestä, veneen välitykseen, rakennusfirmoihin. Mä oon tehnyt kaikkea ja maantaa. Ja... Niin, mä oon siis ollut 2 kertaa naimisissa. Tuleekohan 3. kertaa, sen näkee joskus. Jokerit mä oon ostanut vuonna 1991. Mä oon pyörittänyt sitä 26 vuotta, 27 vuotta. Iän ikuisen kauan aikaa. Se on antanut mun elämälle paljon. Mä oon rakentanut Hartwall-areenan. Mä oon tehnyt vähän sitä sun tätä. Ja mä tuun kertomaan kaikkea tässä videossa, kun mä teen. Mitä mä teen? Mulla tulee bisneskoulu Jetron kanssa. Mä tuun kertoa jokereista. Mä tuun kertoa mun poliittisesta työstä eduskunnassa. Mun mielipiteistä. Te pääsette kurkistamaan mun elämään, minkälaista se on, ketä mä tapaan. Ja mitä mä teen päivisin, siitäkin mä tuun kertomaan. Mutta aloitetaan vaikka politiikassa. Mä oon kokoomuksen kansanedustaja. Mä oon oikeesti pettynyt politiikkaan. Mun mielestä siinä on liikaa politikointia, siinä on liikaa ideologioita. Siellä ei synny kunnon päätöksiä, jotka olisi Suomen kannalta hyviä. Ei siksi, että ne sais enemmän ääniä, tai ei siksi, että niillä on joku ideologia, tai ei siksi, että niillä on joku poliittinen tarkoitus. Niiden pitäisi tehdä päätöksiä, jotta Suomi menee eteenpäin. Nyt ei niitä tehdä. Meillä olisi ollut hyvä mahdollisuus, meillä kokoomuksella on hyvä hallituspohja ja meillä on hyvä hallitusohjelma. Jos me oltaisiin noudatettu niitä päätöksiä, jotka tehtiin, me oltaisiin päästy jonnekin. Nyt me vaan peesataan tuossa mukana, annetaan Sipilän ja Soinin tehdä virheet. Ja me ei oikeastaan saada aikaan niitä asioita, joita meidän pitäisi saada. Eli me ollaan vähän nynnyjä. Joku kysyi mut yksi päivä, että mitä kokoomus ajaa? Mikä on kokoomuksen strategia, filosofia? Mä en pysty vastaamaan siihen. Eikö se ole aika kauheeta, että sä kuulut johonkin puolueeseen ja sä et pysty vastaamaan siihen, mitä se puolue ajaa? Kai me ajetaan jotain keskiluokkaisia, mutta mun mielestä pitäisi ajaa kaikkien asiaa. Ei pidä vaan ajatella jotain määrättyä ryhmää, jotta sieltä saisi sen sinisen tolpan nousemaan, vaan pitäisi ajaa vähän kaikkien asiaa. Ei me mun mielestä tarvita vihreitä siksi, että ilmastonmuutosta pitää tehdä ja pitää muistaa, että ilmastonmuutos on vakava asia. Sen tietää kaikki. Ei me tarvita sosiaalidemokraatteja, jotka puolustaa työntekijöitä. Työntekijöitä pitää kaikkien puolustaa. Pitää saada lisää töitä ihmisille. Pitää saada joustavuutta, että voi palkata lisää. Ettei pelkää sitä, että tosta ei ikinä pääse eroon. Ja mä en nyt halua leikkiä mitään Jeesusta tässä. Mutta hyvällä talouspolitiikalla sä voit olla monien asialla. Mutta sun pitää purkaa niitä kankeita asioita, joita Suomessa on, ja tehdä isoja rakennemuutoksia. Muuten me ollaan ihan kusessa, kun ihmiset vanhenee ja eläköityy ja työvoima muuttuu. Jos me ei nyt herätä, se on joskus liian myöhäistä. Se on kohta liian myöhäistä. Ehkä mun ei pitäisi kuulua kokoomukseen. Ehkä mun ei pitäisi paskantaa omaan pesään, niin kuin sanotaan. Ehkä mulla olisi parempi olla silloin, että mä pystyisin sanoa ne asiat, miten mä ajattelen. Niin, että mua ei sido mikään. Katsotaan. Tästä me lähdetään. Te tuutte saamaan kiinnostavia asioita. Mä tuun tekemään kaikkeni, että te kiinnostuisitte tästä mun kanavasta. Olkaa mukana. Kohta nähdään uudelleen. 2 kertaa viikossa.